teitä kaikkia. Pikku nassukoita täällä. Hei, sä olet Rovaniemeltä, niin missä koulussa sä oot käynyt? Meni väärään kurkkuun tuo kysymys. Minä olen itse asiassa käynyt ykkösluokan Vaarallamme ala-asteella. Onko täällä ketään sieltä? On. Ihmisiä sieltä. Sitten on ollut Harkkarilla. Onko täällä harkkarilaisia? On. Sitten Ounaskosken yläaste. Miten, onko sitä enää olemassa? Älä kysy multa. Olen ollut Rovaniemellä kerran aikaisemmin. Ja sitten Ounasvaara lukio. Onko täällä lukioikäisiä ketään? Mitä me ehkä juteltiin joulupukin kanssa? Siis, kyllä, ehdottomasti. Mä oon... Hei, sitä mä yritän täällä kertoa. Sitä siellä somettaa. Joo. Niin siis mä oon vuodesta 2015 asti, se on ollut mun haave, että mä pääsen joulupukin pajalle moikkaamaan joulupukkia. Ja sit kun mä kuulin, että me tullaan tänne, mä oon se joulupukki, joulupukki. Ja sit tänä aamulla me lähdettiin, me mentiin sinne. Ja mulla on nyt kuva, missä on minä, Henkka ja sitten Katri löytyy taustalta. Niin me ollaan joulupukin kanssa ja me nähtiin, että joulupukki siellä sometti. Kyllä. Mut hän ei kuulma somettanut, vaan katso meidän mitä... Jotain käytöshistoriaa, mitä me on käyttäytynyt. Joulupukki ties, että Henkka ei syönyt aamupuuroa. Mä olin kipeänä, mä yritin selittää, mut selitykset ei kelvannut joulupukille. Tuuli taas Miklo, hän nyt ja nyt! Miklo! Hieno! Miklo! Kovempaa! Vitsi, täällä on kaunis sää. On, niinku ihana lämmin. Onko Rovaniemessä aina tämmöstä? Kesät, talvet, aina. Kesät, talvet, 20 astetta. Ihanaa. Ihanaa. Hei, mikä sun ensivaikutelma on Rovaniemestä? No ensinnäkin, että yllättävän lämmin paikka, että vois tulla joskus talvellakin tänne. Ja toiseksi... Aurinko ottaa. Mutta en oo nähnyt vielä yhtään jääkarhua, että se vähän... Mut hei, jäälautat näkyy. Niin, jäälautat näkyy. Kyllä. Kyllä. Hei, mahtavaa, kiitos. Huudetaan taas Mielaa, älä se nyt! Haluatko kertoa niitä tarkemmin, että onko tapahtunut jotain? Se olisi, mitä sä haluaisit ehkä jakaa? Ei. Ei, okei. Okay. Hei, ilmapallo poksahti, se on niinku tämän päivän koukku. Mä teen videoita ja musaa siinä, mitä mä teen. Okei, okay. Hei, mites musa puolella? Onko jotain projekteja menossa? Seuraava biisiä tehdään. Onko mitään tietoa, että milloin sitä voisi ehkä kuulla? Niin mun pitäis tehdä se valmiiksi, eikä se voi ehkä sanoa. Aivan. Ennen kuin mä saan sen valmiiksi. Niin jaksatteko huutaa ihan täysillä jotain jee tai wuu tai deata tai ihan mitä? Ootko valmiita? Okei. Okay. Kohta lähtee. N, Y, T, nyt! Kiitos! Mä oon Sitan suurikani. Kuinka moni teistä on tehnyt jonkun YouTube-video? Oi, ihana monta kättä. Onko se ollut kivaa? Joo! Suurin osa vastaksi. Ei! Oli siellä jookin. Otetaan positiivisen kautta. Me muistetaan se yksi joo siellä. Kyllä. Se riittää, että yksi tykkäsi, se on ihan jäänyt. Mulla on aina ollut semmoinen polte sitä kohtaan, että mä teen videoita ja viihdytän ihmisiä ja nauratan ihmisiä. Sitten tämmönen pienempi tubettaja, joka ketään kukaan ei oikeastaan kuullutkaan siitä, silloin ehkä kaksi tilaajaa kuin Ronny Buck. Niin, kuka se on? Niin se, niin, en mäkään, se on niinku minä ja mun äiti no, tilataan sitä. Vähän. Niin se sanoo mulle silleen, voit sä tilata, sä oot paljon parempi kuin minä tässä hommassa kumminkin. Niin, sitä kautta minä aloitin. Okei, mielenkiintoinen tarina. Onko sulla kertoa jotain hyvää muistoa esimerkiksi, ja millä se oli olla tonttu? No, siellä piti aina kävellä tälleen. Ei, mut se on jäänyt aika hyvin. Se on jäänyt aika hyvin muistiin. Niin vaikuttaa iloiselta. Saiko potkut, jos ei kävellyt noin? Joo. Okei. Okay. Ei vessaankin, jos oli hirveä kiire, niin koko ajan. Silloinhan se tulee luonnollisempi, kun menee vessaan, se on hirveä vessaan. Tähän ollaan nyt tultu, kun kukaan ei osaa vastata, kun itteensä ei saa sanoa, niin ollaan ihan lukossa. Me voisi äkkiseltä heittää vaikka Miisa ja Maria Veronika ja Mansikka.
Mun leppitubettaja on se Miksu-vlog. Ai jaa, okei. Kun sehän et ole sinä. En oo minä, ei. Ihan aito niin. Aito D on mun leppitubettaja, joo. Okei. Entä muiden? Mulla on semmonen kuuluisa sanajahtitubettaja kuin Ronnie Back. Joo, Ronnie Back. Okay. Ronnie Back. Oliks tää maksettu, että sä sanot tän? Ei, mut se lyö mua joka päivä, kun mä en sano jo tota. Okei. No. Tavallaan. Se on se sopimuksessa lukee. Sopimuksessa lukee, että se pitää mainita joka päivä Ronnie Back. Okei. Niin. Entä Julia? Ronnie Back. Joo, just se. Eikö mä en nyt oikeesti osaa äkkiseltä vastata. Nyt on varmasti kyllä paljon. Okei.